Vielä. Mä kysyin, että valmista. Tuleeko jo? 4,5 sivua. 5 sivua melkein. Kyllä on setä taas kirjoittu. Jaa, hetki pieni. Tää on niin vaikeeta. No linnut laulaa aika kivasti. Heiluu niin, että sillä kävelijän huomaa. Meniköhän se nyt sinne sillä niin kuin suurin piirtein? Kyllä. Kun pääomanen vittu. Huomaatte jo vähän aikaa tehnyt tätä. Sanaton viestintä on. Ei sais nauraa. Ei saiskaan, voi vaikka tukea. Mon Dieu, teillä ei ole mitään käsitystä. Mon Dieulla piti mennä. Ja siihen se toppasi. Saanen korostaa. Jäädä hieman taskuunkin. Saanen korostaa, että summa on huomattava ja antelias. Huomattava ja antelias. Huomattavan antelias. Jonka pankkinen olisi valmis maksaa. Ja Ajatelkaa, että perseikänne on tulehtunut. melkein. Asia selvä. Kenet saan pariksi? Et vielä saa ketään pariksi.